No. Ettei mikään leikkimökki. Se on ihan aito mökki. Olemme palanneet tänne Pirkkalan puolelle, tänne Rajasalmen sillalle. Ja tänne tulemme katsomaan tätä hylättyä mökkiä. Yhdessä toisessa videossa niin kävi aika pahasti, mutta tällä kertaa täällä on roskia. Tästä vaan eteenpäin. Mä ainakin pitää näin, koska mä en tiedä, että täällä voi olla haisee vähän ehkä pahalla. Mä kissan paskan kestä, niin kyllä mä sitä tämänkin hajun kestä. Täällä ei ole käyty vähän aikaa sillä lailla, mutta kyllä ne teinit on käynyt täällä vähän sotkemassa sitä paikkaakin. No niin. Ei ne muuta osaakaan, ei millään pohjalla. Näin. Mitä ne ei jää jäljelle, kun hylätään talo. Mutta siellä ei sitten saa rikkoa mitään. Näin. Mutta se onkin hylätty, niin ei saa rikkoa. Ja sitten siitä pystyy näkemään, millaista on ollut just silloin, siihen aikaan elämä. Eli aika paskamaista. Niin. Täältä paikka näyttää ja toivotaan, että me ollaan vaan kahdestaan, eikä täällä ole ketään myrkkyjä vaan sillä lailla. Koska niillähän kestää se kauan, että ne sitten Mä tein taas vähän virheen, mistä kautta piti mennä. Tänne vaan metsän uumeniin ja toivottavasti sillä ei ole ketään muita. Kaudestaan pääsisi vähän katsomaan. Toivottavasti vaan päästään turvallisiin jaloin tutkimaan aluetta ja niin. Paikka näyttää aika hyvin laholta ja niin. Ai jaa, se totta. Olemme tulleet päämäärään. Kuunnellaan, et siellä ei ole ketään. Tää näyttää aikaa siitä, että täällä asuisi joku. Vitsi, mä pelästyin harakkoja. No silti täällä on... Minä vittu kettis. Mä luulen, että täällä varmaan on jotain. Mennään. Mennään kattoo ensin tää. Kato vene. Mitä? Täällä on vene. Mikä se on? Tää on lahonnut vene. Mattia. Onks tää sauna? Mua vähän kuumottaa vähän. Mennään tonne vikana. Joo. Ensin Katto nyt näyttää kyllä ihan homeiselta. Vähän jännittää kulkea tänne. Arvaas mitä? Täällä on käyty vähän aika sitten. Mä kävin täällä vähän ajan sitten. Niin tässä oli kalaverkkoja. Ja ne on häipynyt. Ne oli 30 € kalaverkkoja. Eli täällä käydään jo joku muukin. Täällä mä en käynyt vähän aikaa. Täällä
Täältä löytyy vanhat sängyt. Ja nyt on aika mennä kuumotuspaikkaan. Voi vittu. Siis tää on vähän niinku... Hei, toivottavasti tulee 200 näyttökertaa. Tää on ihan vitun kuumottava. Tää ihan sama. Ja tää ei nyt oo tehty leikillä sillä lailla. Tää on nyt ihan oikea paikka. No menkä. Viittiskö mennä Arvaa katsomaan mitä. mullako? Täällä on joku muukin vähän häsölöinyt. Kestääks noin? Ei kannata, ne on aika lahot. Lasia Tää on aika uusia lautoja. Tää vähän pelottaa. Onks tää? Kato. Vanhanaikaiset tämmöstä. meidän kuumotuspaikka. Hei, tossa on lappuja. Niin siinä on- tuoreita. Arvaan, hitto. Oikeesti kuumottava ohja, mikä on sisältö. Tämä on pitänyt purkaa 2012. Sijaitsee täällä alueella. Oletko sä valmis? Kolme. 2. 1. Mene. Oikeesti kuumottaa tää paikka vähän. Tiedän, mut mennään. Mä tuun sun perässä. Mä luulen, että täällä on oltu ja istustettu. Uissa. Home haisee. Mennään pois täältä nyt. Hemmetti. Mennään pois. Ei saa. Alkaa vähän pyörittää, mut se voi. On muakin. Siinä se nyt oli. No. 90-luvulla oli tällainen ja Onko se varma, että se oli 90-luvulla? huomaa talosta. No joo, vähän sammalkin siinä alkaa olla. Mennään. No. Se on tutkittu. 200 näyttökertaa tai enemmän tilaajia tai muuten tulee turha. Eli eka video ja, Tämä risu. ja talo on siis pitänyt purkaa 2012. Olisiko se on asetettu juuri Pirkkalan kunnan maille ja toivottavasti tykkäsitte ensimmäisestä videostamme ja se on seuraavaan kertaan.